Oikein hyvää huomenta. Hei sinä siellä, onko silmäsi sumea? Älä ota sitä viinaa, vaan herää ihanasti ja mukavasti pirteänä aamulla kuin peipponen. Keittele aamukahvit, älä ota sitä aamuviinaa tai aamukaljaa, vaan keittele reilusti vain sitä aamukahvia täällä. Missä lienee oletkaan, tai jos olet porvari, niin mene jumalauta jonnekin kalliiseen kahvilaan ja ota sieltä itsellesi kuppi kahvia ja tarjoa sille alkoholisoituneelle daamillesikin hyvät kahvit ja kehoita häntä elämään päihteetöntä elämää. Näin pääset aamulla hereille. Ja sinulla on varmastikin raikas ja ravitseva aamuhetkinen tulossa. Oikein hyvää huomenta teille kaikille raittiille ihmisille, mitkä olette siellä ruudun toisella puolella. Kello on 16:30 ja on niin ihanan raikasta olla. Ai ai.